tää kore. Keskelle ojaa. Täältä löytyy. Kannattaa haravoida kans tältä puolelta, koska mä luulen, että tästä. Tulee peukku oppi. Suoraan lampeen. Saatko taas tuolla sisään? Mä en sit tiedä, että... Ai! Jee! Yeah! Yes! Jatka, jatka! Ai! Saanko mä pelaa tuolta? Rauhini! Ei! Ei sinne! Okei. Okay. Se ei tuu kelloon, eli me ei nosta sitä sieltä pois. Sä voit jopa pelata sen piirkoa hienolla putilla. Se toimii, se on hieno. Onko? On, se on vitsin loistava. Mitä? Oho, pelkistetään! Mitä ihmeessä? Mä en... Mitä? Mä tajus sen 2-metrisen varmaan. Oho! Smack! Mitä mä sanoin, että nää oli? Ei tarvi edes lisätä musiikkeja tähän. Näin ostaa jäätelö. Vitsi mä ärtää edelleen toi jäätelauto, kun se on soittanut koko illan. No niin, ja sieltä tulee intro videolle. Se on aika nätti. Siis mitä? Se oli kyllä. Mies tähti. Mahko kolmonen, tää on pari kertaa tänne pönttöön mennyt. Puun kautta ja... Hys. Se ei muuten oo huono. Ei. No se... Ai siitä! Mene! Rauno! Mä luulin, että sait ton kyllä. Toi on pakko olla. Oi! Tähän näin. Meillä ei ees mennyt paljon kättiä. Ei, tää on uudestaan päki. Me heitetään koko ajan korea aukkoon. Ei, mä en tähän. Mä en kyllä korea. Nyt. Helppo. Se oli niinku mun. Joku 7. 7. Noniin, se oli niitä. Eipä tarvitse tänne enempää. Seuraava. Toi on. Se on. Mä heitin taas! Se oli mun 4. Mitä vitsiä? Tume saa nää kaikki. Mutta niin lyhyt matka niitä on. Edelliset ansas liikaa. Nyt se on... Tää just mitään. Vallu. Se on muuten sisässä. Let's go! Mako! Just naurettiin sulle. Tuli sieltä. Nyt on Konrad. Oho, nyt menee järveen.
Oh, mitä helkkää, se oli fore! Se oli fore! Päpää fore, mikä flippasi! Mikä kiekko? Metodi, uusi metodi. Let's go! Se flippasi 10 metriä ennen tota, korja vasta. Mitä tapahtuu? Mitä ihmettä, jes! Me ei oikeesti saatu tätä, pakko sanoa. Ja jes! Mitä sä sanoit just? Ja jes! Toi tuli ääni. Toi ääni tuli. Sai. Oliko se kuinka lähellä? Se oli ihan hyvä. Toi voisi kipata sisään, se on tarpeeksi pitkä meno. Hieno fore. Mitä mä teen täällä, Tome? Mä haluun kotiin. Kyllä nää Dismonien kiekot on hyviä. Kato nyt. FTkin menee aina milliin. Joo, sun pitää leikata. Tää ei tää oo yhtään hyvä heitto. Ei ollu kovinkaan hyvää mainostusta. Joo, ei FT oo kovin hyvä heittää. Joo, samaa, tämä samaa, mutta en ihan niin vakava eni. Kyllä! Se on hieno kulma. Hyvä oli. Iso skippi. Aika ei hyvä, oikein. Aika sekin hyvä. On putilla. Hyvät liivut, hyvät liivut. Hyvä Tume. Vähän matala, mutta toi on ihan... Toi on hyvä. Toi on ihan älyttömän hieno. Ihan täpinni varmaan. Yes. Joo. Tume avasi tänne mun dessulla, että niinku kyllä mulla on aika hyviä nää mun dessut. Siis toi lentää varmana kauas toi punainen. Seidiä. Noin. Se joo. Se ei ollut kaukana Eagleltä. Näit sä toi Joel? Se oli melkein kotti. Perfekti. Nyt se onnistui. Eh. Sä et just kuvannut, kun mä laitoin kiekon tonne sisään. Eh. Et kuvannut. En. Nyt mä kuvaan. Laitan uudestaan. En mä saa sitä enää tonne. Joo, en mä. Toi lasketa. On hyvä. Okay. On, menee muki. Menee muki. Mitä tämä ihmettä tulee? Tuo on ollut vuosisadan kuksi. Onko se tuon puun kautta? Okei. Okay. Se on hieno heitto, Joel. Ai että. Onko lähempänä kuin muu? On. Kaksi kuksia ja yksi heitti muuten vaan huonosti. Toi oli hyvä heitto, toi oli hyvä heitto. Hyvä on. Sisä. Ei se me. No ei se kauhean kaukaakaan kyllä menny. Se vois mennä. Ei me, ei me. Höh! Se oli tosi lähellä. On hyvä. Oho, alarauta! Vitsi! Joo, se on tosi alarauta. Vitsi, mä olisin saanut teidän kyllä kiinni. Vanha P2. Ai!
Oli siinä. Äijä, hei, nyt suoraan heittää. Äijä, sinne. Noni, siinä. Noni. Eikö mä ollut kameran siellä ehkä? Näkyy GoProsta. No näin GoProsta näkyy. Vai. Eikö se vähän myöhemmin? Eikö se myöhemmin vaan? No, en mä tiedä. Laitetaan! Vamoo! Laitetaan ne tonttiaa! Ja Forest. Sieltä alle vielä kivan. Tipu. Holari. Onko se taas aika hyvä? Oon nähnyt tän useat tää sama heiton. On muuten hyvä. Miks mä oon niin hyvä tässä? Oho. Jaha. Vähän pidemmäksi lähti laittaa. Siinä on kympin palanen. Oi jättä! Se on hieno. Lee! Sisään. Se on, se on, se on! Come on Joel, hieno heitto! On metodi tällä kertaa, että... Se on muuten kauan. On muuten aika nätti. Otti pienen tolppaa hippu. Siellä kun mä ajattelen. Toi on just semmonen. Onko pitkä? Ui vitsi, kun mä liimastuin. Kaveri vähän liimastui. Ei oo huono. Tää on vitsin loistava heitto. Siitä tuli muuten... Meni se mandon ohi. Tais mennä. Noniin, Muistitko, että tää se liukastii? Tuo pitää olla driverilla heittää. Se on niin kaukana tuolla. On hyvä. On hyvä. Kyllä. Niin, me arvotaan tää kiekko, jos tälle videolle tulee 100 tykkäystä. Se oli joo, meidän idea. 100 tykkäystä.